Tervetuloa kanavalle. Käsitellään tässä vuosi sitten tapahtuneita Kapitolin valtauksia, kun Trump oli sitä mieltä, että hän menetti vaalit pelkästään sen takia, että häneltä ryöstettiin äänet, ja sitä mieltä hän oli jo 6 kuukautta ennen vaaleja. Are you listening? Damn. Että häneltä tullaan ryöstämään kaikki äänet valheellisin perustein. Mutta aika monta. They do not want to see our election victory stolen by emboldened radical left Democrats, which is what they're doing, and stolen by the fake news media. That's what they've done and what they're doing. I know that everyone here will soon be marching over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard. Kyllä se niin paksua kuin hänen juttunsa oli kaiken kaikkiaan. Yksi asia ennen kuin mä jatkan tätä eteenpäin, niin tämä Helsingin Sanomien raportti asiasta, ja kommentoi sitä hiukan sillä tavalla, että mitenkä hienosti nämä nykyisin saadaan tehtyä nettiin, että kun tässä selaa sitä tätä, jossa Anna-Sofia Berner on ollut kirjeenvaihtajana siellä paikan päällä Washingtonissa, niin miten tämä on toteutettu todella mallikkaasti. Eli kun mä kelaan tätä, niin täällä tekstit kulkee, ja sitten kun tulee joku videopätkä, niin se videopätkä lähtee liikkeelle nätisti. Ja tämä on minusta aivan loistava systeemi. Ja suosittelen. Kiipeilijöitä on niin siis tähän vielä tähän tekniikkaan sinällään, mikä on todella jännä juttu, ja tämä on monissa muissakin medioissa kuin Helsingin Sanomissa, mutta tämä on nyt Helsingin Sanomista. Sitten mennään tähän itse tapahtumaan, niin tämähän on hyvin traaginen tapahtuma, muutamia kuoli siellä, ja nämä rynnivät sinne sisälle taloon ja kukusivat omaisuutta siellä. Aivan käsittämätön homma, ja vaikka Trump vapautettiin syytteistä, niin kyllä minä katson ainakin, että hän oli hyvin vahvasti syypää tähän kaikkeen. Kiihotti näitä Kapitolin valtaajia menemään sinne ja toimimaan hänen puolestaan. Et siinä mielessä hän on kyllä varsin syyllinen, ja olen sitä mieltä, että ei hän enää pääse presidentti. Mutta se on mun mielipide, ja te voitte esittää muita mielipiteitä ja kertoa sitä, että olenko mä aivan väärässä, ja oliko tuo tapahtuma niin oikeasti sillä tavalla, että ne äänet ryöstettiin Trumpilta, vai onko se Trumpin huuhaata kai koko tämä. Loukkaantui muutenkin siellä. Ja syytteitä on nostettu 700 valtaajalle, ja vielä aika moni odottaa tuomiota. Pommimiestä ei ole kuulemma tavoitettu, että häntä vielä etsitään. Ja tämä oli hurja tapahtuma vuosi sitten, tasan vuosi sitten, silloin kun minä tätä tässä kuvailen. Pistäkää kommenttia alle ja kertokaa, mitä itse olette mieltä tästä tapahtumasta, ja saiko nämä Trumpin vaalien äänten riistämisjutut niin kuin vähän liikaakin huomiota, valemediasyytökset ja muut semmoiset. Itsehän hän on valemedian mestari oikein vieläkin, vaikkei nyt enää pääsekään
vaikuttamaan näihin asioihin ollenkaan sillä tavalla, kun Twitter-tili häneltä suljettiin. Ja uutta ei ole vielä näkyvissä. Tämmöinen poliittinen pläjäys tällä kertaa. Pistäkää tykäten taikka sitten alapeukkua, jos olette eri mieltä, ja tilatkaa kanava, niin näette sitten lisää näitä juttuja ja kommentoikaa tosiaan alle. Ja jos te ette pääse kommentoimaan, niin se johtuu siitä, että ette ole kirjautuneet, ja laittakaa sitten kirjautuminen sisään sillä tavalla, että tehkää joku feikki profiili, vaikka ei sinne tarvitse omalla nimellään mennä, niin pääsee kommentoimaan myöskin. Kiitoksia kaikille katsojille ja palataan uusien aiheiden parissa piakkoin. Kiitos ja moi. Have you ever felt? Are you listening? Damn.